Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena Voldemar Haglund. Seuraatko videoitani, mutta et ole vielä tilannut kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista. Kiitos jo etukäteen. Mutta sitten tunnarin kautta kohti videota. Johan Voldemar Haglund syntyi 10. elokuuta 1893 Helsingissä Johan Alfred Haglundin ja Alexandra Henrikssonin perheeseen. Voldemar pelasi jääpalloa Viipurin IFK:ssa sekä Susissa. 1911 hän oli mukana IFK:n miehistössä saamassa Suomen mestaruus hopeaa. Hän kirjoitti ylioppilaaksi Viipurin ruotsalaisesta lyseosta vuonna 1912 ja liittyy sitten viipurilaisen osakuntaan. Sitten opinnot jatkuvat 4 lukukautta teknillisessä korkeakoulussa koneenrakennusosastolla. 1915 jääpalloura oli ohi ja Saksa kutsui sotilaskoulutuksineen. Haglund liittyi vapaaehtoisena saamaan sotilaskoulutusta Pathfinders-kurssille. Kurssi pidettiin Pohjois-Saksassa sijaitsevalla Lockstedt-laagerin harjoitusalueella. Hänet sijoitettiin toiseen komppaniaan. Sieltä tulee siirto kuninkaallisen Preussin jääkäripataljona 27 kolmanteen komppaniaan. Hän oli mukana ensimmäisessä maailmansodassa ja siellä taisteluihin osallistui joukkueen johtajana muun muassa Missejoilla, Riianlahdella ja Aajoilla. Rintamakomennuksen jälkeen hän kävi useita kursseja Libaussa sekä pommarikurssin Polangenissa. Vuoden 17 kesän loppupuolella hän matkusti Saksasta Tukholmaan. Siellä hän liittyi eversti Nikolai Mexmontanin alaisuuteen. Tähtäimissä heillä oli kansannousu ja Suomen itsenäistyminen. Hän palasi Saksaan ja siellä kävi komennusjääkärien etukomennuskunnan johtajaksi tie. Heidät lähetettiin sitten Suomeen Saksan keisarikunnan laivaston sukellusveneellä. 17. marraskuuta vuonna 17 hän saapui Suomeen. Loviisasta hän otti komentonsa venekunnan, jonka tehtävänä oli kuljettaa räjähteitä sekä ase- ja ampumatarvikkeita Porvooseen. Haglund ja räjähteet jatkavat matkaa Porvosta Viipuriin. Viipurissa hän oli mukana sisällissodan tulevien tehtävien valmisteluissa. Näihin tehtäviin kuului muun muassa suojeluskuntalaisten joukkojen kouluttaminen. Voldemar toimi myös Viipurin suojeluskunnan päällikkönä. 22. tammikuuta vuonna 18 hän johti suojeluskuntalaisia joukkoja aina Venäjän saaren retkelle, jota pidetään useissa lähtissä, jota tuli vastaan, niin sisällissodan ensimmäisenä organisoituna sotilasoperaationa. 26. tammikuuta vuonna 18 Haglund saapuu joukkojensa kanssa Andreaan. Siellä hän aloitti Karjalan rintaman muodostamisen. Pari päivää myöhemmin tulee siirto rintamapäälliköksi. 5. helmikuuta vuonna 18 hän luovuttaa rintamapäällikkyyden kapteeni Sihvolle ja Haglundista tulee ensin Sihvon adjutantti ja myöhemmin sitten Karjalan armeijakunnan esikuntapäällikkö. Huhtikuussa 18 Viipurin valtauksen yhteydessä hän toimi Sihvon ryhmän esikuntapäällikkönä. Vuonna 1920 Haglund avioituu Anna-Lisa Alleenin kanssa. Heidän perheeseen syntyy 3 lasta. Nuorin lapsista on Gustav Haglund. Gustav toimi puolustusvoimien komentajana vuodesta 1994 vuoteen 2001 asti. Voldemar Haglund toimi sisällissodan jälkeen Karjalan divisioonan ja 3. divisioonan esikuntapäällikkönä. 9. heinäkuuta vuonna 2020 tulee määräys Käkisalmen Laajanin rykmentin väliaikaiseksi komentajaksi.
Ja sitten 9. maaliskuuta vuonna 2021 hänestä tulee toisen divisioonan esikuntapäällikkö. Hän toimi Suomen ja Venäjän välisen rajakomission jäsenenä vuonna 2021. Vuonna 2022 hän on toisen divisioonan kunniatuomioistuimen puheenjohtaja. Vuodet 2022 ja 2023 hän on määrävahvuuskomitean jäsen. 21. maaliskuuta vuonna 2022 tulee nimitys Keski-Suomen rykmentin komentajaksi. 7. syyskuuta vuonna 2023 tulee sitten siirto puolustusministeriön keskusosaston päälliköksi. Vuosina 2024 ja 2025 hän toimii Suomen upseeriliiton varapuheenjohtajana ja puheenjohtajana. Vuonna 2025 hän on myös sotatalouskomitean jäsen. 16. huhtikuuta vuonna 2026 Voldemar aloittaa Helsingin suojeluskuntapiirin päällikkönä. 31. tammikuuta vuonna 1931 tulee siirto yleisesikunnan operatiivisen osaston päälliköksi. Vuonna 1927 hän on yhden kuukauden oppilaana Ruotsin armeijan ampumakoulussa. Hän myös suoritti vuosina 1931 ja 1932 Ruotsin sotakorkeakoulun. Sotilasopin opintomatkat menevät Ruotsin lisäksi myös Latviaan ja Liettuaan. 20. syyskuuta vuonna 1932 hän saa nimityksen Uudenmaan sotilasläänin komentajaksi. 1. heinäkuuta vuonna 1933 hänet nimitetään Savon sotilasläänin komentajaksi. 31. elokuuta vuonna 1934 tulee nimitys toisen divisioonan komentajaksi. Häglund osallistuu talvisotaan Laatokan Karjalassa 4. armeijakunnan komentajana. Kenraalimajuri Häglund esikuntineen saavat päinvaivaa pitkälle Suomen alueelle tunkeutuneesta puna-armeijasta sekä strategian suunnittelusta heidän pysäyttämisekseen. Muutamien epäonnistuneiden vastahyökkäyksen jälkeen motittain tehdyt vastahyökkäykset antoivat sitten lopulta halutun hyödyn. Ja 4. armeijakunta yhdessä sille alistettujen joukkojen kanssa motittaa 2 vihollisdivisioonaa sekä 1 kevyen panssariprikaatiin. Mottitaistelut jatkuivat talvisodan loppuun saakka koko rintaman alueella. Talvisodan jälkeen Häglundia on mietittänyt Petäjäsaaren surmaloukku, jonne jäi runsaasti suomalaisia. Hänhän oli antanut käskyn taistella viimeiseen mieheen asti, jottei motissa olleet vihollisen joukot pääsisi koukkaamaan suomalaisten selustaan. Välirauhan aikana hän toimi armeijakunnan komentajana. Jatkosota alkoi ja Häglund sai komentonsa 7. armeijakunnan, jonka komentajana hän oli taisteluissa Laatokan Karjalassa sekä Aunuksessa. Vuonna 1943 hänet siirretään ylipäällikön alaisuuteen tarkastavaksi kenraaliksi, ja siinä tehtävässä hän oli sodan loppuun saakka. Taistelutoimien loputtua eteen tulee linnoitussuunnittelu esikunnan johtajan pesti. Rauha on solmittu ja Häglund saa tehtäväkseen johtaa tutkimuksia sotavankileirillä tapahtuneista rikoksista. Vuonna 1945 tutkimukset on ohi ja Häglund eroaa vakinaisesta palveluksesta. Hän viettää eläkepäivänsä Helsingissä sekä Hirvensalmella. Voldemar Häglund kuolee 12. helmikuuta 1963 Hirvensalmella. Hänet on haudattu Helsingin Hietaniemen hautausmaalle. Siinä tämänkertainen video. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas uuden videon parissa. Se on moro!